Hyvää iltaa, ihmiset. Mennäpäs tänne luolla. Sillä tosiaan niin luolasalakkalla mulla tavarata ja pakkia sen verran, että pitäisiköhän kohta kun toinen luola. Toinen luola pistää rakennuksessa, että vehettä alakkaa olla vähän enempi ja vähän. Tuostahan minun piti sanoa tuosta kendosainista, niin kendosainissa tullut sitten tämmönen kunnon vapaalaakku. Vapaalaakku, että se ei ja se ottamaan niin sanotusti osuumat. Mutta sitten minulla on tässä tiettyjä juttuja, mitä minun piti näyttää, että tässä on tämmönen laite, eli Bluetooth-kaiuti. Semmoista paikasta kuin aatomasa.fi tilasi. Eli tähän saa kaikki USBit, SD-muistikortit pystyy laittamaan. Sillä mikiin paikat kaikki löytyy. Radio löytyy tästä. Ja pystyy radiota kuuntelemaan tosiaan Bluetoothilla. Tuosta kun laitetaan. Huijasta minä laitan tätä, katsotaanpas puhelimesta, niin Bluetoothin päälle. Ja sitten yhdistetään täältä, katsotaan. Ootapas nyt, se koettaa. Nyt se yhdistisi. Nyt se yhdisti. Ja mennään nyt vaikka tuohon YouTuben kautta kuunnellaan. Semmonen vehe. Ja se antaa paahua. Paahua ihan hyvin tuo vehe, että sitä on kätevä kuljetella niin missä vaan, niin kalla ottaa minne vaan, niin siinä on ripaa ja mulla on nyt tämmösiä pienempiä sitten löytyy. Käsivehkeitä ja se toimii verkkovirralla ja akku 12 tuntia kestää ilman. Sitten siinä akku lattailla ja niin pystyy ilman. Viiman verkkovirtokin toimii tietenkin. Nämä on sitten pienempiä laitteita. Näitä voi jen kanssa tarkemmin katsoa. Mulla on näitä kolme erilaista Mac Audiota. Bluetooth. Tosiaan kaiuttimia. Mutta tuo on ihan hauska vehe. Ei kehtä nyt luukuttua hirveästi, kun vaava nukkuu tuolla. Tai joskus voi ihan tarkemmin katsoa, että paljonko se antaa tuo paahua. Se antaa ihan mukavan meteli. Tiedänhän minun piti sitten näette, niin nyt on tullut niinku saarasta. Minä en ole varma, että onko ne verkkokauppa lisännyt nämä vielä, mutta siinähän tuon näkyy. Laitetaan linkki, jos on. Niin. Eli siinä on uuttu saara, 5 sentin. Katsokaa, miten snadi. Tämä on dropshottina tai venepilkissä talvella pilkillä, niin minä sitä on tappovehe ahvenelle. Tämä viime talvena se on 7,5 senttiä sillä tuli, mutta tässä on nyt kaveri. Tästä löytyy väreitä, uusia värejä on tullut. Ihan musta on. Tämähän ihan tämä hoppa ja tämmönen oranssi, tämähän on kansan niin on hyvä ahvenelle. Se on ihan niinku pikku tällä välillähän minä saan niitä taimeniakki. Oranssit löytyy. Tuommoinen löytyy sitten tuosta raataväristä kansan ja perusvihreä valaakosta löytyy. Sitten tuommoinen musta valaako, musta selkä ja 5 sentin saira. Siihen laittaa tuommoisen ihan snarin koukun.
kun yksi päivä tuossa koettelin, niin ihan heittämällä heittelin, niin siihen kuha iski kiinni. Kuhan daaleri. Että semmosia on nyt uutuuksia tullut. 5 sentin saira. Tosiaan käyttiin siinä, niin mitä nyt tähän viimeisempään videoon laitoin, niin käyttiin siellä. Mikäs koski se olikaan, nyt en minä muista. Mutta siellä koskella käytti, niin ei sitä nyt, ei ollut yksi pikku, se pikku taimen tullut, mikä sen tämän päivän videossa oli. Niin se jää sitten tosiaan vähän isompaa ahventa ja näin poispäin, mutta koskien kiertelyä jatketaan. Ja tosiaan tuo pomo, niin se on kiertänyt aikoinaan, kun se on ollut se lehensä pietoomitteen, niin se on päässyt kiertelemään niitä paikkoja, niin se on kiertänyt kaikki maailman parhaat perho. Kosket, että se on semmoisillakin koskilla ollut perhopaikalla kalassa, mihinkä viikkolupaa maksaa 6 000 €. Miettikö, 6 000 viikko. Että melko huippupaikossa, ja siitä voi niinku ajatella, että semmoisessa huippumestossa tuolla maailmalla, niin minkälaisia hinnoissa kalastusluvat on. Että ei sitä äkkisettä varmaan 6 000 viikosta tulisi maksettua. Mutta semmosiakin paikkoja on. Tuo minä varmaan arvoin, jossa vaiheessa tämmönen vesti, niin hypötiit. 25 senttiä, 110 grammaa. Se on ihan kalan näköinen. Se on varmaan haavelle tämä sädi tarkoitettu. Mutta se on ihan niin kuin aika ajon kalan näköinen. Itse ei tule tämmöistä käytettyä. Näitähän nyt kulukkeettuu aina minun käsiin sieltä sun tieltä, niin tuo minä on ehdottomasti niin jossain vaiheessa arvottavaa tässä kerkiä. Mutta ei tässä tämän kummasempia, pientä rupaattelua ja tämmöisiä vehkeitä, mutta näitä, tätä testitellä, niin tätä Bluetooth käytetään jossain vaiheessa tarkemmin. Ja samoin näitä pieniä katsotaan tarkemmin. Ja minkä se näissä on samaa periaate tässäkin, mutta tähän ei se ole mitään lisää niin kuin USBia ja SD-korttia ja tuommoisia liitettyä. Mutta Bluetoothin kautta tuo mitämäkki. Sitten tämä toinen malli kanssa. Ja näistä kuuluu ihan niinku kiitettävän hyvin. Mutta pienistäkin kuuluu kiitettävän hyvin. Ja varsinkin tämä, niin kyllä antaa paahua. Mutta ei mitään. Näin kuvini, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.